voittoon, voittoon, viepi meri Jeesuksen. Voittoon, voittoon, viepi jokaisen. Suuri Jumalamme, oppivoimanamme, joka tottelee se voitonsa aivan. Joo, Jumalan rauhaa teille kaikille ja on mukava nähdä teille tänään täällä ja meillähän on vähän niin kuin juhlan tuntua. Tässä meillä on kaksikertaisestikin siinä mielessä, että alkuseurakunta aina sanoi, että yksi meistä on jälleen voittanut. Eli sisaremme on päässyt perille. Mutta me ollaan täällä vielä ja sekin on juhlaa, että saamme uusia veljiä ja sisaria yhteyteemme. Niin ei ainakaan kyllästy naamoihin. Kiitos Jumalalle. No tämä nyt oli vähän leikin puolella. Mutta kyllä se silti ainakin minua aina siunaa voimakkaasti. Kun Jumalalta kyselin tämän päivän tekstiä, niin me menemme heti Raamatun alkuun, ensimmäisiin kolmeen jakeeseen. Alussa loi Jumala taivaan ja maan. Ja maa oli autio ja tyhjä ja pimeys oli syvyyden päällä. Ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Ja Jumala sanoi, tulkoon valkeus, ja valkeus tuli. Tänään mä kiinnittäisin huomioon ennen kaikkea siihen kohtaan tässä, kun sanotaan, että Jumalan henki liikkui vetten päällä. Oikeastaan alkutekstissä hebreaksi siinä on sellainen sana, joka tarkoittaa samaa kuin lintu liitelee jonkun yläpuolella. Pyhä henki liikkui siis tällä tavalla, niin kuin lintu liitää siellä näiden vetten yläpuolella. En tiedä, mainittiinko vedet sen takia erikseen, koska Pietarihan sanoi, että maailma on luotu vedestä ja veden kautta. Ja siinä sitten vettä oli jo, huomatkaa. Ja siinä pyhä henki sitten liikkuu. Ja sitten Jumala sanoo sanansa, tulkoon valkeus, ja siitä se luominen alkaa sitten. Valtavia asioita alkaa tapahtua. Pyhän hengen ja Jumalan sanan yhteisvaikutuksesta. Mutta tänään mä erikoisemmin haluaisin kiinnittää meidän huomiomme tähän pyhään henkeen. Ja ennen kaikkea siinä näkökulmassa, että pyhän hengen täytyy saada liikkua. Kun tarkkaan katselee Jumalan sanaa monessakin kohtaa siellä, kun puhutaan pyhän hengen työstä, niin siinä on aina jonkunlainen viittaus siihen, että pyhä henki oli liikkeellä. Pyhä henki liikkui, eikö niin? Ja kyllä se sellainen asia on meidänkin kohdallamme, että jos ei ole hengen liikettä, niin ei silloin myöskään mitään tapahdu. Ei edes Jumala luodessaan kaikkea niin tyytynyt vain sanomaan, vaan se pyhä henki tarvittiin siihen mukaan, että sanan ja pyhän hengen voimalla sitten kaikki tuli luoduksi. Sillä tuskin tässä ihan vaan huvin vuoksi mainitaan, että Jumalan henkikin oli siinä paikalla. Eihän minä katselijana ollut, vaan hän oli osallistujana tähän luomiseen. Isä Jumala oli kaiken suunnitellut, poika ja pyhä henki olivat toteuttajia. Jeesushan on Jumalan lihaksi tullut sana, niin kuin Raamattu sanoo. Nyt siis seurakunnan suuri tarve ja meidän henkilökohtainen suuri tarpeemme on se, että pyhä henki saa olla liikkeessä. Me tullaan näkemään se kohta, kun katsotaan Jumalan sanaa. Sitten taas, jos pyhä henki ei liiku, ei ole tekemässä jotakin, ei myöskään mitään tapahdu.
Mä sanoisin, että tämä on, niin kuin Pyhästä Hengestä sanotaan, että hän oli kyyhkyyn sen muotoisena, tuli Jeesuksen ylle. Jälleen me nähdään, että siellä Pyhä Henki liikkui, eikö niin? Ja joku on sanonut näin, ja se on niin totta kuin olla ja voi. Pyhä Henki on arkalintu niin sanotusti. Että täytyy varoa kaikkea sitä, mikä voisi olla vaikuttamassa siihen, että Pyhä Henki ei pääse toimimaan niin kuin hän tahtoisi. Eikö niin? Jos me lähdetään liikkeelle ihan täältä keskeisimmästä asiasta, jossa Pyhä Henki on osallinen meidänkin kohdallamme ollut, jotka olemme uskoon tulleita ja uudesti syntyneitä ylhäältä. Ja täällä sanotaan tällä lailla Johanneksen evankeliumi 3 ja siellä jakeista 7 ja 8. Älä ihmettele, että minä sanoin sinulle, siis tässä nyt Jeesus puhuu itse, teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Minusta on hiukan sellainen huolestuttava piirre se, että nykyään puhutaan enemmän vaan jättäytymisestä, mukaan tulemisesta ja kaikesta tällaisesta. Ei niistä ole minkäänlaista hyötyä, jos ei ihminen synny uudesti. Ensimmäinen saarna, jonka mä muistan Jarkolta, se ei ollut ensimmäinen, mikä mä kuulin, se ei koskettanut ilmeisesti se sitä edellinen. Mutta en muista, tai tiedä muistatko itse olit aikanaan, minä pyysin sinut Turun kauppakorkeakoulun juhlasaliin puhumaan. Ja sinä puhuit uudesti syntymisestä silloin erittäin tyhjentävästi. Syntyä uudesti ylhäältä. Se on jotain, missä on Jumala toimijana. Eikö niin? Ja se jatkuu. Siis teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Tuuli puhaltaa, missä tahtoo. Ja sinä kuulet sen huminan, etkä tiedä, mistä se tulee ja minne se menee. Niin on jokaisen, joka on hengestä syntynyt. Kun tuuli puhaltaa, siinä on liikettä. Eikö niin? Jumalan henki on silloin liikkeellä, kun ihminen uudesti syntyy. Ja sitähän se herätys on, kun Pyhä Henki saa liikkua oikein niin kuin kuuluu. Ihmisiä uudesti syntyy ylhäältä. Kiitos Jumalalle. Ja sitä minä kaipaan saada nähdä. Minä olen tullut uskoon sellaisena aikana, vuonna 1972 tässä Turun kaupungissa, että arviolta noin 300 nuorta tuli tuona talvena uskoon. Jumalan tuuli puhalsi tässä kaupungissa. Sitä kutsuttiin hippiherätykseksi. Tosin hipit oli harvassa, mä taisin olla lähes ainoa. Ne oli siellä joku mielikäisen make ja muutama muu. Mutta joka tapauksessa, mutta ne julistajat oli entisiä hippejä, jotka tuli tänne aikanaan. Sellainen, mä en tosi edes kuullut sitä, mutta tänne tuli semmoinen amerikkalainen ryhmä. Niillä oli hyvä bändi ja ne piti väkevän herätyskokouksen, jossa oli puoli Turun nuorisoa paikalla. Kaiketi meidän Eijakin oli. Ja jotenkin siitä se lähti, se tulppa aukesi. Ja en mä tiedä, ei siinä ketään sitten sen kummemmin ollut, että voisi nimetä sen, että se oli joku Heikki Lahden herätys tai Jarkko Niemisen tai Usko Piikkilä, jotka silloin oli täällä pastoreita paikan päällä. Ei niillä ollut oikein sellaista keskeistä roolia siinä, vaan Jumalan henki vaan liikkuu ja ihmisiä tuli uskoon. Kiitos Jumalalle. Mitä se Pyhä Henki tekee, kun se liikkuu tämän maailman keskellä? Mä nyt puhun tämän maailman keskellä. Sillä Jumalan hengen täytyy saada liikkua tämän maailman keskellä myöskin, muutenhan ei kukaan tule uskoon.
kun uskovat on jo uskossa. Niin tarvitaan sitä, että se pyhä henki liikkuisi siellä, missä ei vielä olla uskossa. Sen takia mä aina olen vähän kummeksunut semmoisia liikehdintöjä, joissa sanotaan, että se on pyhä henki voimakkaasti mukana, mutta ketään ei tule uskoa. Se tuntuu minusta oudolta. Kyllähän tietenkin joskus voi olla niin, että Jumala haluaa virvoitella uskoviakin, mutta jos uskovat on virvoittuneita, niin sitten yleensä tulee ihmisiäkin uskoa. Eiks niin? Mutta täällä sanotaan Jumalan hengestä, että kun hän tulee, niin hän näyttää maailmalle todeksi, siis maailmalle todeksi synnin ja vanhurskauden ja tuomion. Ja sitten sanotaan vielä, hän on minut kirkastava. Ihmistä herätetään sillä tavalla, että hän tulee tietoiseksi synnistä. Hän tulee tietoiseksi tuomiosta. Hän tulee tietoiseksi siitä, mikä oikein ja mikä on väärin, eli vanhurskaudesta. Mä olin ihan umpimettästä, tulin uskoon niin, että ei ollut joku täällä sanoa mulle, olikohan se tuo Nurmisen rouva, kun sanoi, että hän kun tuli uskoon, niin, tai mies tuli uskoon, niin kun hän ei ollut näistä piireistä ollenkaan, niin se oli vähän kauhea asia. Niin mä olin vielä vähemmän näistä piireistä. Ei mitään kosketusta. Rippi koulustakaan muista kuin pari nättiä tyttöä, kun mä sanon ihan suomeksi. En yhtään muista, mitä siellä puhuttiin. Ei minkäänlaista kosketuspintaa siihen asiaan. Mutta siitäkin huolimatta, kun mä sitten olin Jumalan kutsun alla tuossa Kupittaan puiston kulmassa, ennen oli semmoinen kapakka kuin Eines pala, mutta ei se ole kapakka enää. Ei se ole muuttanut nimen nyt. Neljännessä kerroksessa siinä talossa asui mun kaveri. Ja hän oli tullut uskoon ja rupesi todistelemaan mulle Jeesuksesta. Ja siinä kun mä olin ja Jumala alkoi mulle puhua, niin mulle tuli selväksi heti, että ensimmäinen asia, mä oon syntinen mies. Toinen asia, mä en ole menossa taivaaseen, jos ei jotain tapahdu. Ja kolmas asia, mun elämässä täytyy tapahtua suuri muutos Jumalan tahdon mukaiseen suuntaan. Nämä kolme asiaa mä käsitin. Ja käsitin myös, että mä en pysty tähän. Mä en pysty niistä mihinkään. Mä en pysty synnistä vapautumaan. Mä en pysty menemään taivaaseen tämmöisenä. Enkä mä myöskään pysty elämään Jumalan tahdon mukaista elämää. Ja Herra sanoi mulle, että ei se ole ongelma. Anna elämäs mulle sellaisena kuin se on. Niin minä annan sun synnit anteeksi ja muutan sinun elämäsi. Muutan sinut. Siis ei vain elämän, vaan minutkin. Ja minä sanoin, että jos se nyt noin on, niin tässä mä oon, teen mitä ikinä tahdot minusta. Ja silloin taivaallinen voima laskeutui. Pyhä henki liikkui, kuulkaa niin, että sen saattoi kokea, mitä väkevämmin meni päästä varpaisiin asti. Ei tätä tällä tavalla kaikkiin tarvitse kokea, mutta minä koin sen tällä lailla. Ja tiesin, että no nyt sai Rahkosen poika syntinsä anteeksi ja sai voiman aloittaa uuden elämän. Ja niin se alkoikin. Ja on jatkunut 46 vuotta. Kiitos Jumalalle. Jumalan henki liikkui. Liikkui jo valmiiksi siinä. Oli liikkunut jo muutamia päiviä, viikkojakin. Oli kummallisia asioita elämässäni, mä en käynyt niihin. Mutta Jumala puhui ja kutsui. Pyhä henki oli liikkeellä minun kohdallani. Kiitos Jumala. Ja sitten se henki vasta liikkuikin, kun minä synnyin uudesti ylhäältä siinä, saadessani syntini anteeksi. Kiitos Jumalalle. Uudesti syntyminenhän on Jumalan luomisteko.
sana sanoo näin, että joka on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Oikeasti täällä sisällä on luotu jotain uutta. Se ei ole ulkonainen asia, se on sisällinen asia. Siellä sisällä minut tehtiin uudeksi ihmiseksi kokonaan. Minä, joka ilta oli jossain kapakassa tai diskossa juhlimassa ja kuppia tekemässä niin sanotusti, niin tuona iltana heti jäin kotiin ja taisin lukea 3 evankeliumia yhtä ryttyä Raamatusta, mikä ei ollut koskaan ennen kiinnostanut erikoisemmin. Ajatelkaa, täydellinen muutos. Ihan täydellinen. Uudesti syntyminen uudeksi luomista. Mä olin nuori mies, että silloin ei tarvinnut välittää siitä, että rypyt olisi silinnyt, mutta jos mä olisin tullut vanhana uskoon, niin ei ne olisi mihinkään muuttunut ne jutut. Nyt sitä on niin kuin yksi veli sanoi tuolla Alajärvellä Pohjanmaalla, että oli minun ikäisiä miehiä siinä. Potkurilla on ajettu naaman yli jo monta kertaa. Kun me sanomme, että Jeesus tulee meidän sydämemme asumaan, niin meidän täytyy sekin ymmärtää, että senkin tekee Pyhä Henki itse asiassa. Jeesushan istuu Isän oikealla puolella, mutta kyllä hän silti voi asua meidän sydämissämme. Täällä sanotaan tällä lailla, että te ette ole lihan valassa, vaan hengen, jos kerran Jumalan henki teissä asuu, jolla ei ole Kristuksen henkeä, se ei ole hänen omansa. Eli Kristus tulee Pyhän Hengen kautta meidän sydämiimme asumaan. Kiitos Jumalalle. Ja todistaa siellä, niin kuin Raamattu sanoo, että me olemme Jumalan lapsia. Silloin, kun olemme uudesti syntyneet. No sitten, kun tulemme uskoon, niin me tarvimme hengen liikettä edelleen, sillä Pyhä Henki haluaa ylläpitää myöskin sitä hengellistä elämää meissä. Täällä on sellainen sana, mikä mua siunaa aivan erikoisella tavalla, jota mä rakastan suuresti. Se on täällä Johanneksen evankeliumin 7. luvussa jakeesta 38 jae 39. Jeesus sanoi, joka uskoo minuun, hänen sisimmästään on, niin kuin Raamattu sanoo, juokseva elävän veden virrat. Mutta sen hän sanoi hengestä, siis pyhästä hengestä, joka niiden piti saada, jotka uskoivat häneen. Jälleenkin, virtaus on liikettä, eikö ole? Juokseva elävän veden virrat. Voi että, se on mojova asia. Oikein Jumalan henki saa voi virrata meidän sisäisessä maailmassa, kuulkaa, niin sen parempaa elämää ei ole olemassakaan. Sillä se on taivaallista. Eiks niin? Sitten kun on vähän kylmällä paikalla, niin virrat tukkeutuu. Tai voi olla, että virta laskee. Mä olen joskus kertonut varmaan täälläkin, kun pikkupoikana minun mummolassa oli semmoinen puro, jossa vesi keväällä juoksi hyvin vauhdikkaasti ja sitä vettä piisas. Niin me velipojan kanssa tehtiin niitä kaarnaveneitä ja pantiin sinne uimaan sitten. Ja se oli vähän semmoinen niin kuin kosken tapainen siinä. Niin sitten äkkiä juostiin alavirtaan sinne katsomaan, kun se koski loppui. Kumman vene tuli ensin? Ja näin me kilpailimme. Mutta sitten kun kesä jatkui, niin se virta vähän tyrehtyi ja ei se enää päässyt edes läpi. Ne kivikot oli siellä jo esteenä. Eikä se hyvin hiljaa lirisi vaan siellä uoman pohjalla sitä vettä. Tämä on kuvannut mulle hengellisesti usein, että meidän hengellinen elämä voi joutua, kuulkaa, semmoiseen olotilaan. Että siellä kivikossa hiukan lirisee vesi vielä. Voidaan sanoa, että ollaan vielä uskossa. Vielä elämän vesi on siellä, vielä Jumalan henki jollain lailla vaikuttaa,
mutta se ei ole enää sitä, mistä täällä sanotaan, että hänen sisimmästä on juokseva elävän veden virra. Kuulkaa, kun joku vesi juoksee, niin se menee kunnolla eikä meinaa. Eikö niin? Ja kyllä sitten, kun pääsee uudistumaan, kun padot ja tulpat saadaan pois, niin sitten se alkaa virrata. Kiitos Jumalalle. Kyllä tässä on koettu näitä. Vähän varmaan jokainen matkan varrella on, joka kauemmin uskossa on ollut, niin joutuu toteamaan, että on ollut niitä hiljaisempiakin aikoja. Mutta ei Jumala tahdo, että se pysyy siinä, vaan Jumala tahtoo, että virta lähtee kunnolla vuotamaan. Pyhä henki silloin liikkuu. Ja siksi sanotaankin, henki on se, joka eläväksi tekee, ei liha mitään hyödytä. Kuulkaa, me emme saa aliarvioida Pyhän Hengen merkitystä myöskään meidän hengellisen elämämme elävyyteen nähden. Kyllä se on Pyhä Henki, joka tekee eläväksi, kuulkaa. Muuten me vaivumme sellaiseen tapakristillisyyteen ja seurakunnasta tulee hengellinen kerho ja herätysliikkeestä perinneyhdistys, jos ei Pyhä Henki saa vaikuttaa. Eiks niin? Me tarviimme Pyhän Hengen liikettä. Ne synnyttävät myöskin sitten tekoja. Raamattuhan puhuu Jaakobin kirjeessä kuolleesta uskosta ja elävästä uskosta. Meillä voi olla usko, joillain se voi olla kuolemaisillaan, niin kuin ilmestyskirjan toisessa luvussa onkin, ei kun kolmannen alussa. Sanotaan, vahvista niitä, jotka ovat kuolemaisillaan. Usko voi olla semmoisessa puolikuolleessa tilassa. Voi sanoa, että vielä on just uskossa. Mutta se ei ole sellaista elävää, eikö niin? Kyllä me jokainen ymmärrämme, mikä ero on sillä, että usko on elävää. Se synnyttää silloin aina elämän tekoja myöskin. Jos on kuollutta, niin se on sitten, täälläkin on valitettavasti jokunen pumppuvikainenkin mukana, jolla on kuoliossa sydämestä määrätty osa, niin se ei pelaa enää se osa. Elävä usko on sitä, että tulee tekoja, tulee toimintaa, ihminenkin alkaa toimia, eikä vaan Pyhä Henki. Eikö niin? Ja ne teot on niitä, joista Raamattu sanoo, että me olemme hänen tekonsa luodut, että me vaeltaisimme hänen ennalta valmistamissa hyvissä töissään. Eikö niin? No, tämä on mulle sellainen kanssa sellainen oikein riemun paikka. Kun mä ajattelenkin oikein, että Jumala on ennalta valmistanut minua varten tekonsa, että mä sit vaan astun niihin sisälle ja Jumala toimii niissä teoissa. Ja voi että, kun mä ajattelen vaan, että mitä hän huomenakin on. Ja mitä on ensi viikolla? Mitä on ensi vuonna? Minkälaisia Jumalan ennalta valmistavia tekoja onkaan minun edessäni tulevaisuus? Tulevina päivinä. Kaikille niitä on valmistettuna, jotka olemme hänen tekonsa Kristuksessa, eli uudesti syntyneet ihmiset. Kaikille niitä on, mutta siinä lukee, että me niissä vaeltaisimme, ja siinä on se ikävä ässä, simme, joka tarkoittaa suomen kielessä sitä, että niin sanottua konditionaalia, että ei se välttämättä silti tapahdu. Ja se syy, miksi ei se tapahdu, on se, että me emme astu niihin. Ja jos meidän uskomme on kuolleessa tilassa tai pikemminkin puolikuolleessakaan, niin me emme pääse niihin sisälle montakaan kertaa. Eikö niin? Elävä usko on eläviä tekoja. Niin Jaakob sanoi.
henki myöskin tahtoo, tai se toimii sillä lailla tämä asia, että Jumalan henki on liikkeellä tälläkin tavalla, kun täällä sanotaan, että kaikki, joita Jumalan henki kuljettaa, ovat Jumalan lapsia. Ajattele, kuin hienoa olla Jumalan hengen kuljetettavana. Ja hän kuljettaa juuri näihin ennalta valmistettuihin tekoihin. Ja kaikkeen siihen, mikä on Jumalan tahtoa. Ja mä takaan, että Jumalan tahto on aina parasta meidän kohdallamme. Sillä kukaan ei rakasta sinua enemmän kuin Jumala. Ei kukaan. Ja hän haluaa meille aina sitä parasta. Me ei aina ymmärretä omaa parastamme kylläkään. Ja me saatamme ihmetellä, että miten tässä näinkin käy. Kuule, kaikki vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumala rakastaa. Ja tämän minä olen käytännössä oppinut, että se pitää paikkaansa. Sitten tietenkin, kun Pyhästä Hengestä puhutaan, niin on tämä helluntain tapahtuma, jolla on oikeastaan kaksi nimeä. Siellä Jeesus sanoi näin, että Johannes kastoi, tämä on apostolin 1.5. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan Pyhällä Hengellä. On siis Pyhän Hengen kaste. Ja sitten kun se toteutui, apostolin 2.4 sanotaan, he tulivat kaikki Pyhällä Hengellä täytetyiksi. Eli tällä asialla on kaksi nimeä. Pyhän Hengen kaste ja Pyhän Hengen täyteys. Eikö niin? On virheellistä se opetus, että Pyhän Hengen kaste olisi sama kuin uudesti syntyminen. Koska ei tässä kaverit mitään uudesti syntyneet. Sitten kun se toteutui tämä lupaus. Ne oli jo uudesti syntyneet. Sen tähden myöskin on sellainen laaja virhe, mä vielä poikkean vähän sivuraiteille. Joskus opetetaan, eikä vain joskus meidän maassamme hyvinkin paljon sitä, että ihminen saa kasteessa Pyhän Hengen. Mä tutkin oikein apostolien teoissa näitä Pyhän Hengen asioita ja ensimmäisenä helluntaina niin ei ketään kastettu vedessä, mutta sai ne Pyhän Hengen. Sitten kun tuo Filippus oli Samariassa, niin heidät kyllä oli jo kastettu, mutta Raamattu sanoi, että Pyhä Henki ei ollut vielä tullut yhdenkään heidän yllensä. Tarvittiin, että Johannes ja Pietari tuli rukoilemaan heidän puolestaan. Toisin sanoen, ei se Pyhä Henki tullut siinäkään kohtaa kasteessa. Eikö niin? Korneliuksen kotona Pyhä Henki tuli ennen paljon kuin mitä edes kastettiinkaan. Ei tätä voi liittää vesikasteeseen, tätä Pyhän Henkeä millään muotoa. Se ei ole täällä apostolien teoissa nähtävissä yhtään kertaa. Mutta mä en nyt sen enempi siihen. Tämän Pyhän Hengen kasteen tarkoitushan ei ollut, että ihmisistä tulisi Jumalan lapsi. Vaan Jeesus sanoi näin, kun Pyhä Henki tulee, jos tarkkaan käännetään teidän päällenne tai teidän yllenne, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani. Pyhä Hengen kaste on voimaa palvelutehtäviin. Se on sen asian idea. Ja se meni niin pitkälle, Jeesus sanoi opetuslapsille, että älkää lähtekö Jerusalemista ennen kuin teidän yllenne puetaan voima korkeudesta. Ja kuulkaa, vaikka sen olisi saanutkin joskus, ja mä tiedän teistä, mutta minä odotan vielä. Minä odotan pääsyä uuteen voimaan vielä. Että Pyhä Henki pukeisi minut voimalla korkeudesta uudella tavalla. Ja mä toivon, että koko seurakunta olisi samaa mieltä kanssani. No nyt se kuulosti, ainakin anoppi oli. Kiitos Jumala. No kyllä mä näkisin, että oli siellä aika moni muukin. Pitää etsiä tätä asiaa. Eikö niin? Ja kun nyt sitten Pyhä Henki laskeutui
Kun helluntaipäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla. Ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää. Ja sitten sanotaan, että he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja alkoivat puhua muilla kielillä. Niin, väkevä tuulispää. Eikö se ole liikettä sekin? Nyt pyhähenki oli liikkeellä. Oi seunattu päivä, pyhähenki oli liikkeellä. On se niin valtavaa. Hengen kastettua toki myöskin armolahjat tullessansa, niin kuin tässäkin mainittiin, kielillä puhuminen. Mutta olen pannut merkille, että kun ihminen täyttyy pyhällä hengellä muissakin yhteyksissä, niin niitä muitakin lahjoja voi saada. Me usein käytämme myöskin sellaista sanontaa kuin, että saa uuden voitelun tai näin. Sallittakoon tämäkin ilmaisu. Se on se sama asia. Saa voiman johonkin, mikä on Jumalan armolahjaa. Voiman profeetoida. Että kun rukoillaan, sairaat paranee uudelleen. Ja niin edelleen. Minä uskon näihin. En ainoastaan usko, vaan pidän ne sellaisina asioina, että herätyksen kannalta me tarvitsemme nämä asiat. Tuossa oli just puhe, kun Kimmo Nurmisen kanssa puhuttiin heidän työpaikalla olleesta herätyksestä, jonka mäkin kyllä tiesin, se oli Liedon autokoritehtaan herätys, missä oli tosi paljon työläisiä uskoa ja täälläkin on istunut monta siitä herätyksestä uskoon tullutta. Niin sitten siitä jo sanomalehdetkin rupesi kirjoittelemaan negatiivisesti. Ja minä ajattelin, että siinä se on se, mitä mä oon täälläkin puhunut monta kertaa. Meidän on jotenkin päästävä yli uutiskynnyksen, jos me halutaan herätystä. Olkaa tuo helluntain tapahtuma oli sellainen, että sillä päästiin yli uutiskynnyksen. Kerta kaikkiaan silloin omana aikanansa. Me saadaan täällä olla keskenämme ihan pitää ihania kokouksia hissun kissun, mutta jos me emme millään lailla pääse yli uutiskynnyksen, mitään laajempaa herätystä ei tule. Ei se tule sillä tavalla, että vaikka olisi, antakaa nyt anteeksi tämä, että mä sanon, enkä mä nollaa tätäkään, mutta ei se ole se, mitä Jumala ensisijaisesti haluaa. Vaikka meillä olisi millainen missio herätys, että joka bussin kyljessä lukee, että baptistiseurakunnassa puhuu Rahkonen tai joku kuuluisampi kaveri, niin kuulkaa, se herätys ei tule. Tarvitaan, että pyhä henki ylittää uutiskynnyksen. Sitä me tarvitsemme. Sitten mä menen lopuksi, että miten se kaikki tapahtuu Raamatun mukaan. Mä en tiedä, tuo veljemme Reijo Sinisalo aikanaan, mä en tiedä kuinka kauan, monta vuotta sitten hän näki tästä seurakunnasta sellaisen, kai se ilmestykseksi voidaan luokitella, että oli vene tai laiva, joka, eikö se ollut purjelaiva? Oli ajanut jonkun vuonon perukkaan niin sinne lahden pohjaan, että se oli jäänyt jumiin sinne. Ja siellä se oli sitten jumissa. Kunnes sitten löytyi sellaiset tuulet purjeisiin, että se pääsi sieltä pois. Ja mä koen, että me ollaan nyt siinä. Jos ei ole pyhän hengen liikettä, se on ihan sama kuin purjelaiva ilman tuulta. Mikään ei mene mihkään. Eiks niin? Mikään ei liiku mihkään. Ja mä nyt haluan nostattaa oikein meidän mieliimme tämän kuvan. Että meidän kipein tarpeemme on nyt ja aina. Pyhän hengen liike. Amen.
Koska Pyhän Hengen liike tarvittiin jopa silloin, kun Jumala loi. Hän sanoi kyllä sanan, ja sana tarvitaan. Mä tuun siihenkin hetken päästä. Ja on määrätyllä lailla se ratkaisevin osuus. Mutta jos ei se Pyhä Henki olisi liikkunut vetten päällä, ajatelkaapa sitä. Ensisijainen asia on rukous. Kun ensimmäistä helluntaipäivää apostolit odottivat, he eivät odottaneet suinkaan toimettomina, eikä passiivisesti, vaan täällä sanotaan tällä lailla, apostolit 1.14, nämä kaikki, siinä oli siis apostolit ja muitakin, pysyivät yksimielisesti rukouksessa. Mä oon iloinut siitä, että meidän rukouskokouksien kävijämäärä on lisääntynyt. Niin, että taisi olla viimeksi jo 30 rukoilijaa paikalla. Mutta tuossa justiin Normisten kanssa keskusteltiin esimerkiksi, kun oli, milloin hän tuli uskoon, niin naapuriseurakunnassa, tuolla vapaaseurakunnassa silloin 70-luvulla oli sellainen aika, että rukouskokouksessa oli niin paljon ihmisiä, että hyvät mahtuu edes sisään. Ja kyllä siinä herätystä oli. Minunkin sukulaisia tuli uskoon sinne. Kuulkaa, tästä se lähtee. Tämä on, tietenkin se voi lähteä hyvin harvat ja uskolliset aloittaa. Ja täällä on ollut ne harvat ja uskolliset, jotka ovat vaikeinakin aikoina kokoontuneet rukoilemaan sinnikkäästi, uskollisesti, jatkaneet rukousta. Kaikki kunnia, kiitos heille. Mutta Jumala haluaa, että se sakki laajenee. Ja että mä odotan sitä, että meillä rukouskokouksessa on niin paljon väkeä kuin nyt tässä, ennen kuin tämä vuosi on loppu. Ainakin tämän verran. Me tarvitsemme rukousta. Sillä Raamattu nimenomaan sanoi, siellä Jeesus sanoi, että kuinka paljon enemmän taivaallinen isä antaa Pyhän Hengen niille, jotka sitä häneltä rukoilevat. Eikö niin? No sitten pelkkä rukous ei riitä. Olen pannut sen merkille. Nyt mä tuon esiin, missä tapauksissa Jumalan henki ei lähde liikkeelle. Jumalan henki ei liiku, jos hän on murheellinen. Jos hänet on murehdutettu. Efesolaisten 4.30 sanoo, että älkää murehduttako Pyhää Henkeä. Ja sitten tuodaan esiin, että seurakunnan keskellä oli määrätylaisia syntejä. Ei niin, että jos me kompuroimme, niin kyllä Herra siitä ylipääsee, koska Jeesuksen veri puhdistaa. Mutta silloin, kun me alamme hyväksymään synnin, saatte rukoilla maailman tappiin, niin ei tule herätystä, ennen kuin siitä on tehty parannus. Jumalan henki ei suostu siihen. Kun hän nimenomaan näyttää todeksi vanhurskauden ja synnin ja tuomion, niin siinä on pieni ristiriita, kuulkaa. Jumalan henki ei pääse liikkumaan, jos synti hyväksytään, kun Jumalan henki sillä puhuu muuta kuin me. Eikö vaan? Eikä Jumalan henki ole sellainen, että se rupeaa kinaamaan. Oli kerran tuolla Pohjanmaalla kotilähetystyössä ja erässäkin talossa sitten isännän kanssa meni vähän hakaukseen ja äänet nousi jo falsettiin. Ja minä sitten sanoin Raamatusta vaan, otin yhden jakeen ja sanoin, että Raamattu kyllä sanoi, että Herran palvelijan ei sovi riidellä, me tästä nyt lähdetäänkin. Mies melkein suuttui, äläkää nyt vielä mihinkään lähtekö. Että nythän tässä vasta asiahan päästiin. Mä en oikein ollut sisällä pohjalaisessa keskustelukulttuurissa vielä siinä vaiheessa. Se on ihan toisenlainen siellä kuin täällä. Joo. Mutta jos me
henkilökohtaisessa elämässä hyväksymme synnin. Tai seurakunta ottaa sellaisen kannan, että se hyväksyy synnin. Niin siihen ei Jumalan henki suostu. Jumalan henki ei myöskään liiku sitten, jos me emme arvosta pyhää henkeä. Mä en tiedä, mikä salaisuus siinä on. Ajatelkaa, että joka pilkkaa Jeesusta, niin vielä siitä mitään, siitä voi selvitä. Pyhän hengen pilkka on sellainen, jota ei voi koskaan saada anteeksi. Siis tässä on joku salaisuus. Pyhä henki, häntä pitää arvostaa. Ja mä sanon tietoisesti häntä, enkä sitä. Tessalonikalaiskirjeessä esimerkiksi sanotaan tällä lailla, jonka mä toivoisin, että me myöskin otamme sen tosissamme. Ensimmäinen Tessalonikalaisten 5. luku sanoo näin siellä jakeessa 19. Henkeä älkää sammuttako, profetoimista älkää halveksua. Siis pyhän hengen toimintaa pitää arvostaa. Tästä löytyy vielä muitakin Raamatun kohtia, mutta mä nyt otan tuosta vielä yhden. Ensimmäinen Korinttolaiskirje 14 sanoo tällä lailla. Sen tähden, veljeni, harrastakaa profetoimista, älkääkä estäkö kielillä puhumasta. Siis Jumalan armolahjat ja pyhän hengen toiminta, sitä pitää arvostaa. Se pitää arvostaa hyvin korkealla. Mitä korkeammalla me sen arvostamme, sen enemmän Jumalakin voi yhtyä siihen. Henki ei myöskään liiku sitten, jos me ollaan kovin lakihenkisiä. Galattalaiskirjeet puhuu siitäkin ja sanoo näin, että tämän vain tahdon saada teiltä tietää lain teosta, kun saitte hengen vai uskossa kuulemisesta. Joka siis antaa teille hengen ja tekee voimallisia tekoja teidän keskuudessa, niin saako hän sen aikaan lain tekojen vai uskossa kuulemisen kautta? Ja se vastaus, että se tapahtuu samalla lailla kuin Abrahamkin uskoi Jumalaa lupauksen voimasta. Kuulkaa, lakihenkisyys ei ole sitä, että me opetamme, mitä Jeesus on opettanut, ja haluamme pitää siitä kiinni. Lakihenkisyys on sitä, että me yritämme jotenkuten pelastua sen kautta, tai ainakin olla vähän pyhempiä kuin toiset, ja jotain sen kaltaista. Siihen ei Jumalan henki suostu. Jumalan henki ei myöskään suostu siihen, eikä tykkää toimia ilmapiirissä, jossa ei kunnioiteta Jumalan sanaa. Sanan arvovaltaa, sillä pyhä henki on nimittäin sitä tukemassa aina. Täällä sanotaan apostolien 14.3. He oleskelivat siellä kauan aikaa ja puhuivat rohkeasti luottaen Herraan, joka kuuntele tarkoin armonsa sanan todistukseksi antoi tapahtua tunnustekoja ihmeitä heidän kätteensä kautta. Se oli sitä pyhän hengen toimintaa. Miksi pyhä henki tykkäsi toimia? Hän halusi vahvistaa Jumalan sanaa. Sehän käy ilmi myöskin apostolien, anteeksi, Markuksen evankeliumin lopussa, jossa Jeesus on lähettämässä opetuslapsia. Hän kertoo, että nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Siellä on riivaajia, aletaan ulos, puhutaan uusilla kielillä, sairaita paranee ja niin edelleen. Ja sitten sanotaan siellä ihan Markuksen viimeinen jae. He lähtivät ja saarnasivat kaikkialla ja Herra vaikutti heidän kanssansa ja vahvisti sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Siellä Jumalan henki tahtoo toimia, missä sana on kunnia paikalla. Kiitos Jumalalle. Siksi mä oon aina ihmettely vähän semmosia, jos sanotaan, että tässä nyt Jumalan henki liikkuu, mutta mitään sanaa ei julisteta.
Mitähän se sitten vahvistaa oikein? Että saarnaaja saa leuhkia, että seuraavassa paikassa, että kun menin sinne, niin sitten tapahtui sitä ja tätä ja sitäkin ennen tapahtui. Sori, mä oon vähän tällainen, mutta mä toivon, että me emme koskaan näe sellaista. Pyhä Henki ei kirkasta saarnaajan kilpeä, vaan Jumalan sanaa. Ja viimeiseksi, Pyhä Henki ei myöskään liiku, jos me emme halua olla viemässä evankeliumia eteenpäin. Se tyrehtyy jotenkin se virta sitten, jos se jää sellaiseksi sisäpiiriutuksi. Sillä juuri siihen, kun sanotaan, Jeesus lupasi tämän, Pyhä Henki tulee teidän yllenne, saatte voiman, tulette olemaan minun todistajani. Ja sitten sanotaan, sekä Jerusalemissa. No sinnehän ei just meinasi jumittua. Jumala joutui antaa painot Jerusalemiin, että ne lähti liikkeelle. Ja Raamattu sanoi, että sen vainon tähden he lähtivät eteenpäin muuallekin. Se on niin kiva. Olen se hieno imperiumi, kun Rahkonik olisi 1000 hengen seurakunnan pastori. Ja tässä me iloiteltaisiin sitten. Parempi olla 100 hengen seurakunnan pastori, mistä on lähtenyt 100 lähetystyöntekijää. Eiks niin? Koska sitten sanotaan, että Jerusalemissa, koko Juudeassa, Samariassa ja Jeesuksen 3 viimeistä sanaa aina maan ääriin saakka tulisi 4 sanaa. Atkitseiha aarets hebreaksi, maan ääriin saakka. Meillä on lähetystyöntekijä tällä hetkellä pariskunta Japanissa. On meillä Raamatun käännöstyössäkin yksi pariskunta. Tosin ei me nyt yksinään kannateta kumpiakaan heistä. Mutta viimeksi just vanhemmistossa keskusteltiin siitä, että ei tähän voi olla tyytyväinen. Meidän täytyy saada lisää. Ja juuri siksi minä uskon, että Jumala on lisännyt meidän joukkoa, että me olisi resurssia enemmän tehdä ulospäin työtä. Sekä tässä Turussa, että aina maan ääriin saakka. Eikö niin? Se on minun näkyni. Ja mä olen sen huomannut, että silloin kun kapuloita pannaan tässä asiassa rattaisiin ja tyydytään siihen, mikä on nyt, niin se henki sammuu. Sillä Jumalan henki haluaa liikkua virtaavassa vedessä. Ja se virta viekö maan ääriin asti. Miksi ajatella liian pienesti asioista? Meillä ennen kävi semmoinen amerikkalainen evankelista, joka oli tosi hyvä evankelista. Michael Gott oli hänen nimensä. Minä järjestin hänelle joskus tällaisen nuorisoseminaarinkin ja näin, ja juttelin hänen kanssaan. No esimerkiksi Tampereella, kun hän oli, niin sunnuntaista sunnuntaihin pidettiin kokoussarja, ja suhteellisen pieni seurakunta. Niin siellä olisiko 25 ihmistä tullut uskoon pyörein luvun. Ja suurin osa kävi kasteella ja liittyi seurakuntaan näistä. Niin, että se puhukoon tämän veljen puolesta. Kun hän sitten sanoi, että teidän ongelmanne on, että te ajattelette kaikesta aina niin pienesti. Jos ei se sitten toteudukaan, niin ei se mitään, mutta ajatellaan edes suuresti. Eiks niin? En mä usko, että Jumala siitä on vihainen, jos me vähän yliarvioimme hänet. Ja onko se edes mahdollistakaan? Tänään mä oikein olin tuolla, niin kattelin ulos ja olin Herran edessä, kuulkaa. Niin. Ja ajattelin, että jos Jumalan hengen virta oikein lähtee liikkeelle,
Jumalalla huomaa, tämä ei ole rahkosella eikä baptistiseurakunnan. Jumalalla ei ole kuin taivas kattona. Nyt rukoillaan. Taivaallinen Isä, me ylistämme ja kiitämme sinua tänään tässä. Herra, me kiitämme näistä ystävistä, joita olet lähettänyt meidän yhteyteemme. Me kiitämme jokaisesta, joka on tänään tullut tähän Jumalan sanan kuuloon. Me kiitämme, että kyllä mä ainakin koen niin, että Pyhä Henki tänäänkin on tässä liikkeellä. Mutta Herra, me tarvimme aivan uudelle tasolle pääsyä, Herra, henkilökohtaisessa elämässämme niin, että me todella tulemme puetuiksi voimalla korkeudesta, Herra. Apostolitkin rukoilivat siellä, vaikka olivat helluntaina täyttyneetkin Pyhällä Hengellä. He rukoilivat, että Herra, salli palvelijaisi rohkeasti puhua sinun sanasi ja ojenna kätesi niin, että tunnustekoja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimen kunniaksi. Halleluja. Me emme halua tässä nyt etsiä omaa kunniamme. Me haluamme vaan, että kristillisyys olisi sellaista kuin Raamattu sen kuvaa. Herra, hallelujaa. Kiitos, että missään ei Raamatussa lue, että loppuun aikana täytyy tyytyä jotenkin matalampiin virkoihin tai sellaisiin hiljaisempaan menoon. Vaan Herra kallis, kyllä sä haluat olla, sä oot sanonut, että minä olen sama vielä viimeistenkin luona. Hallelujaa. Ja me tänään rukoilemme tässä, että anna tänne Turun kaupungin ylle nyt Pyhän Hengen laskeutua ja liikkua täällä voimakkaasti, niin kuin noina päivinä, jolloin minäkin uskoon tulin, Herra, niin että sieluja pelastuu, ihmisiä uudesti syntyy. Täytä Pyhällä Hengellä ja voimalla opetuslapsia. Herra, anna Hengen virtojen virtailla ja tehdä eläväksi meitä kaikkia. Herra, sitä me tarvitsemme tänään, niin että me teemme eläviä tekoja, Pyhän Hengen synnyttämiä asioita ja kuljemme ennalta valmistetuissa mäkevissä teoissasi. Kiitos ja kunnia ja ylistys sinulle, Jeesus.